mitä yhteistä on asuntosijoittamisella ja laihduttamisella? Mä kerron sen tähän heti alkuun ihan spoiler alerttina ennen kuin mä alan käsittelee tätä koko aihetta. Eli se on itsehillintä. Ilman itsehillintää on aika vaikeaa laihduttaa ja myöskin ilman itsehillintää on vähän haastavampaa kerätä sitä varallisuutta. Ja sitten sen varallisuuden voi käyttää esimerkiksi asuntosijoittamiseen ja asuntosijoittamisella sen varallisuuden edelleen kasvattamiseen. Itsehillintää tarvitaan todella monessa asiassa ja varsinkin erilaisten tavoitteiden saavuttamisessa itsehillintä on ihan avainjuttu. Asuntosijoittamisessa, varsinkin jos ei ole entuudestaan mitään rahallisia resursseja, niin se tarvitsee sitä itsehillintää, että se saat sen asuntosijoittamisen alkuun. Eli koska asuntosijoittamiseen tarvitaan rahaa, niin se raha pitää tulla jostain tietenkin. Ja mä oon aina ollut sitä mieltä, että mieluummin kun venytetään viimeistä pennosta, niin mieluummin yritetään saada lisätuloja jostain. Ensinnäkin, että sä hankit lisätuloja, niin siihen tarvitaan paljon itsekuria ja itsehillintää. Mutta sitten toinen juttu on se, että vaikka sulla olisi jo ihan hyvät tulot, mutta sulla kaikki raha menee, mitä tulee, niin, va niin siihen erityisesti tarvitaan sitä itsehillintää, että pystyisi säästämään niistä ihan ok tuloista, jos on tottunut siihen, että pistää kaiken meneen kun palkka tulee. Pitää siis vaan yrittää kestää se fiilis, mikä siitä tulee, että sä et pysty ostamaan jotain asioita, mitä sä yleensä oot tottunut ostaa. Esimerkiksi joillekin ihmiselle voi olla tosi tärkeää ostaa esimerkiksi joka joulukuu joulukynttilöitä. Niin siihen tarvitaan todella paljon itsehillintää, että sä uhraat tavallaan sen yhden joulukuun siitä, että sä et osta niitä joulukynttilöitä, ja kestät sen fiiliksen, että tänä jouluna sitä hyvää fiilistä, minkä sä saat niistä kynttilöistä, sitä ei tuu. Ja tämä kynttilö on esimerkki ja tää on vain yksi pikkujuttu, mutta niitä voi olla monia erilaisia tämmöisiä pikkujuttuja, mikä sitten kasvattaa sitä isoa rahasummaa. Ajatus tässä on siis se, että kun sä nyt uhraat näitä joulukynttilöitä sun muita, niin sä pystyt myöhemmin ostamaan paljon enemmän joulukynttilöitä, paljon useampana jouluna ja paljon kivempiä joulukynttilöitä, miettimättä ollenkaan sitä, että mitä ne maksaa, jos sä nyt alussa uhraat näitä kynttilöitä. Varallisuutta kartutetaan alussa niin, että ollaan säästeliäitä ja pistetään sinne sijoituksiin sitä rahaa. Jotta sitten aika voi tehdä tehtävänsä ja myöhemmin se säästetty raha, joka on pistetty sijoituksiin, on pyörinyt siellä ja kasvattanut korkookorolle. Mitä tahansa miljonäärikirjoja lukea, asuntosijoituskirjoja, vaurastumiskirjoja, kaikissa sanotaan, että se oma talous pitää olla kunnossa. Omassa taloudessa, eli omasta palkasta tai tuloista pitää jäädä rahaa sijoitettavaksi. Et se on se ihan ensimmäinen kulmakivi. Ja mitä enemmän sulla jää sijoitettavaa rahaa, sitä nopeammin sä pystyt kartoittamaan sitä varallisuutta. Ja se, että pystyy olemaan säästeliäs ainakin alussa, kun muut menee vaikka ravintolaan, niin pystyy jäämään itse kotiin vaikka joka kolmas kerta tai pystyy meneen sinne mukaan, mutta ei vaikka juo alkoholia siellä, niin se vaatii tosi paljon itsehillintää. Ja yleensä sanotaan, että elämästä pitää nauttia ja mä oon ihan täysin samaa mieltä, mutta se kaikki raha ei tarvi mennä siihen nautintoon. jossa nyt nautit vähän vähemmän, niin sä pystyt nauttimaan tulevaisuudessa paljon paljon enemmän. Monille miljonääreille jää itse asiassa päälle tämä säästäväinen elämäntapa, ja silloin kun heillä olisi varaa käyttää sitä rahaa vaikka mihin, niin sitä ei kuitenkaan sitten halua käyttää vaikka mihin. Et silti on tosi vaikeaa käyttää sitä rahaa kaikkiin, mikä heidän mielestä aikaisemmin olisi ollut turhaa. Mä itse olen alkanut höllätä mun kulutusnyörejä vasta kaksi, kolme, ehkä neljä vuotta sitten. Ja se on ollut mulle tosi vaikeaa, koska mä oon aina elänyt aika säästeliästi, niin mun on tosi vaikeaa käyttää tiettyihin asioihin tänä päivänä rahaa, vaikka voisinkin käyttää enemmän, mutta mä silti aina mietin, että jos mä nyt en osta tätä, niin mä pystyn ostamaan seuraavan asunnon paljon nopeammin. Nyt on hyvä kuitenkin muistaa se, että kaikki ei halua olla asuntosijoittajia, kaikki ei halua kerätä sitä varallisuutta. Ja kaikki ei ole valmiita myöskään tekemään sitä efforttia, mikä siihen varallisuuden kasvattamiseen tarvitaan. Ja se on ihan okei. Okay. Ja se on itse asiassa tosi hyvä, että ihmiset ei halua samoja asioita. Se tekee meistä ja meidän yhteiskunnasta vaan rikkaampaa. Itsehillintää tarvitaan tosiaan myöskin tavoitteiden saavuttamiseen. On todella vaikea saavuttaa minkäänlaisia tavoitteita, jos ei ole minkäänlaista itsehillintää. Kaikki urheilijat, maratonjuoksijat ja muut, jos ei he joka päivä harjoittele sitä heidän, heidän tavoitetta varten, niin siitä ei tule todellisuutta. Ja ihan samalla lailla, jos sulla on joku asuntosijoittamiseen tai muuhun liittyvä tavoite tai vaikka laihduttaminen, niin sun pitää lähes joka päivä ottaa askeleita siihen suuntaan ja sun pitää pitää se itse kuri, että sä myöskin jaksat joka päivä tehdä niitä pieniä juttuja sen sun tavoitteen eteen. Koska ihmisluonnehan on semmoinen, että se kyllästyy tosi nopeasti. Tämä näkyy hyvin esimerkiksi tammikuussa. Monet ihmiset ottaa salijäsenyyden. Helmimaalis huhtakuussa autot parkkipaikalla vähenee, koska ei ole tavallaan sitä itsehillintää ja itse, itse kurjata siellä jaksaisi käydä. Sama juttu jokaisessa asiassa tässä elämässä. Se on vaikeaa, se on vaikeaa meille kaikille.